Tervehdys vaan, etämetsämies täällä jälleen metsätouhujen parissa. Eilisen videon päätteeksi lupasin, että tällä kerralla katsellaan leimikon nauhoitusta. Toisin sanoen se kertoo siitä, että tänne minun metsätilalle on hakkuu tulossa. Koneellinen hakkuu. Eli manuaalisesti ei nujuta näitä puita tien varteja. Ja toisin sanoen tämmönen vähän isompi hakkuu ja jonkunlainen tulohetki tai tilihetki metsän omistajalle. Sehän kuuluu tähän metsätalouteen, että joku kaunis päivä sitten vähän enemmän hakataan ja vähän enemmän saadaan tuloja. Ja tämä minun hankintahakkuu hommahan on vähän ollut semmoista plus miinus nolla hommaa, että sillä ei ole kovin päässyt kyllä rikastumaan, mutta siinä ehkä tämmöisiä kaikenlaisia muita hyötyjä sitten on olemassa. Metsä tulee kuntoon ja metsäomistaja saa liikuntaa ja sen sellaista ja itse voi päättää, että mitä puita sieltä korjaa pois. Mutta nyt tämä kysymyksessä on ihan pystykauppa, eli toisin sanoen puuostaja tulee puut korjaamaan. Ja meikäläinen vaan seisoksii täällä metsän reunassa ja kattelee, kun koneella puuta kaadetaan. Mutta nyt teitä varmasti kiinnostaa, että mitä, missä ja milloin. Ja ensimmäisenä tietysti, että minkälainen kohde on kysymyksessä. Niin kuin ehkä vähän huomaatte, arvaatte, päättelette, niin minä olen täällä niin sanotulla ylätien varren paikalla, puunteko paikalla. Ja se ei ehkä ole kovin kaukana tämä tuleva hakkuukohde. Itse asiassa tässä käännytään tonne päin, niin nähdään tämä tuleva päätehakkuualue. Eli se on tuossa tien toisella puolella oleva tuommoinen kuusivaltainen kohde. En kerro puun ostajan nimeä, enkä kerro puun määriä, enkä kerro puun yksikköhintoja, mutta sen minä voin sanoa, että tämän avohakkuun koko on noin hehtaari ja sitten tämän avohakkuun takana olevan harvennushakkuualueen koko on myös noin hehtaari. Ja kulmapiste, leimikon reuna, kulmapyykkä on tuolla. Ja toinen kulmapiste on tuossa suunnilleen. Tää on vähän, olisiko suunnilleen vähän yli 100 metriä pitkä tässä tien suunnassa ja sitten 80-70 metriä tuonne mettään päin. Lähdetään semmoinen kierros tekemään tuohon. Minä itse asiassa nauhoitin tämän alueen jo. Meillä ei nyt me porukalla siihen hommaan ei käytetä aikaa. Ja tällä hetkellähän puun hinta on aika hyvissä lukemissa, että siinä mielessä puukauppaa kannattaa ruveta miettimään, jos semmoista sattupi olemaan myyntikelpoista puuta omassa metsässä. Joo, tää on tämmönen kuusikko, pääasiassa kuusta. Tätä ei ole koskaan, en tiedä miten, ehkä tää on luontaisesti tähän syntynyt ja varmaan semmoista 100-vuotiaasta rupeaa olemaan alkuperäistä kuusikkoa ja uudistuskypsää. Ja sitten täällä on koivua. Sanoisin suht paljon myös seassa. Kuusta, olisiko 60% kertymästä, koivua 30% ja sitten on pikkasen jokunen mänty. Ja lähinnä nämä koivut tässä on semmosia, että nämä sieltä täältä joka vuosi pari koivua on lahonnut ja nämä
vähän on semmoista painetta luonut siihen, että tämä kuvio olisi hyvä uudistaa, ellei halua tämmöisen lahopuun tuottajaksi ruveta suoraan. Se ei meikäläisen metsätalouteen kuulu nimittäin. Joo, täällä on vähän eri kokoista kuusta. On tuommoista 15 senttistä, mutta sitten on isoimmat on tuommoisia ihan 3-40 senttiä. Nuo varmaan 40 senttiä myöskin tuossa. Maapohja, suht rehevä. Hieman semmoista soistuneisuutta, saniaista täällä pohjalla. Joku mietti, että kuinka se nyt tommosen raski hakata, noin kaunis metsä. Mutta se kuuluu tähän metsätalouteen. Joku kaunis päivä semmonen uudistushakkukin tehdä. Ja ne on sitten merkattu tälleen vähän eri väreillä eri asioita. Tässä on tämmönen joulukuusimainen koivu. Toisin sanoen se on semmoinen jätettävä puu, säästettävä puu. Näitä jää tänne semmoinen vajaa 10 kappaletta tietystä syystä. Ja sinne tänne silleen tasaisesti. Joo, tosiaan tällä tätä koivua on. Järeitä koivua, tää on hyvää vanerikoivua. Suoraakin kaiken lisäksi. Niin, näitä täällä on kohtuullisen paljon. Ja näistä kyllä ihan jotakin saa tehtyä. Joo, sitten tässä kun tänne päin mennään, tullaan leimikon rajalle kautta tilan rajalle. Tuolla näkyy nauhoja. Siihen on nauhoitettu. No, tilan rajalla voisi käyttää kaksinkertaista kuitunauhaa päällekkäin, mutta eiköhän tuo tuosta erottunen nyt ihan tuommoinen yksinkertainenkin kuitunauha. Hakkuukoneessa on hyvät kepsisysteemit, paikkatietosysteemit, niin ei tässä nyt pitäisi suoranaista vaaraa olla, että lipsahtaa tuonne naapurin puolelle. No sitten tosiaan tässä näkyy sinistä ja punaista. Tuolla näkyy sinisiä nauhoja. Merkkasin tähän niin sanotun lohkon rajan, korjuulohkon rajan. Eli tässä alkaisi nyt tämä harvennusalue. Tosiaan tässä on tämä tilan raja. Menee tuonne ylämäkeen. Nousee vaaran rinnettä. Ja tässä on tämä harvennusalue. Tämä on tosiaankin harvennusleimikko tai kasvatushakkuualue. Sillä tähän on semmoista ensiharvennusta aikoinaan ja aikaisemmin jo tehty. Vai meikäläinen. Ja itse asiassa kun meikäläinen talvella 2008-2009 ensimmäisen kerran harjoitteli tämmöisiä moottorisahahakkuita, niin tähän kuusikkoon tulin sitä tekemään. No, täältä tuli poimittua näitä kuusia, mutta tää jäi silti aika tiheäksi ja latukset on kyllä jonkun verran supistuneita täällä, että jännityksellä vähän odottaa, että kuinka tässä sitten käy tulevina vuosina, kun tätä harvennetaan. Mutta toisaalta täällä kyllä semmoiset niin kuin isot päävaltapuut on jo valikoituneet, niin kuin tässä nämä. Ja tuossa on selkeä vähän tuommoinen alle jäänyt kuusi, että jos hakkuukoneen kuljettaja osaa taitavasti näitä pienempiä tätä poimia, niin ihan tähän semmoinen myrskyn ja lumen kestävä metsä pitäisi syntyä. Niin kuin näkyy, niin aluskasvillisuutta ei juurikaan ole muuta kuin sammalta täällä, että tämä on aika tämmöinen varjonen
paikka. Ja moottorisahalla, kun tämä on silloin vähän yli 10 vuotta harvennettu, tai harvensin, niin silloinhan täältä on ne kaikkein huonoimmat puut jo viety pois. Eli suorempia ja parempia puita, vähän isompia puita täällä nyt on jäljellä. Ja tämä kannattaa hakata koneella sillä tavalla, että kun tämä on tämmöinen rinnepaikka, niin tekee ajourat, hakkuu uran tuolta alhaalta ylöspäin. Tuonne noin, tuolla näkyy itse asiassa nauha, tuolla on yläraja ja samalla tilan pohjoisraja. Niin hakkaa tuolta alhaalta tänne ylös piston ja peruuttaa koneella alas ja sitten tekee tuota toisen piston tuohon viereen. Eli ei tee lenkkiä, ajouraa lenkkiä tuonne yläosaan. Siellä on kyllä sen verran kaltevuuttakin, että siellä voi kuormatraktorilla olla vähän haastetta jo kääntyä, ainakin kuorman kanssa. Joten meikäläinen on semmoisen toiveen esittänyt korjuulle, että tässä tehtäisiin semmoisia pistoja alhaalta ylöspäin. Pistoilla hakattaisiin. Silloin tuolla yläosassa myös säästettäisiin vähän uraa tai metsää, että jäisi semmoinen 20 metrin pätkä periaatteessa niin kuin vähemmän uraa tuonne yläosaan. Ja puita kasvamaan sitä myötä hieman enemmän. Sitä mä en vielä kertonut, että koska tämä hakkuu on tulossa. Tämä hakkuu on tulossa heinäkuun aikana, eli tämän kuun lopulla. Eli kesäkorjuuna korjataan tämä kuusikko, tai harvennetaan tämä kuusikkokin. No sekin vaatii vähän hakkuukoneen kuljettajalta sitten vähän tarkkaavaisuutta ja huolellisuutta, jotta kaikki hakkuutähde saadaan hyvin ajourille ja ajourat havutettua. Tuolla näkyy kulmapiste, itse asiassa tilan pohjoisrajan kulma, pyykki on siinä. Siinä on nauha ja tässä menee sitten koko tilan pohjoisraja ja sitten tähän on nauhoittanut ja merkannut, mihinkä tämä harvennuskuvio päättyy. Tämä on hirmu hyvä tulla koneella harventamaan tämmöistä kuusikkoa, että ei ole alikasvostakaan riesana. Ja semmoinen selkeä paikka. Mitähän nauhoja? Minä olen tuonne jotakin viritellyt jossain vaiheessa. Enpäs muista. Joo, jokunen iso mänty täällä on sitten tommosia puolen motin mäntyjä, että ne joutas ottaa pois, jos vaan suinkin saa vähän tommosia römömäntyjä, niin ne vois koettaa kerätä pois. Ja jokunen tämmönen latvakatkokin täällä pohjoisrajalla on käynyt. Joo, tosiaan sitten tässä rajan pohjoispuolella, vaaran rinteen yläpuolella, niin tää on harvennettu, olisiko viitisen vuotta sitten. Ja täällä tuli paljon lumituho ja myrskytuhoja ton harvennushakkuun jälkeen. Mutta toivotaan, että tähän meikäläisen palstalle ei iskisi. Jep, mennään eteenpäin. Siinä näkyy tätä harvennusaluetta. Tosiaan tämä on sen 12 vuotta tässä kasvanut nyt siitä moottorisahan puun korjuusta. Ja silloin olisi pikkasen, itse asiassa tuo pää jäi tiheämmäksi kuin tämä pää, että täällä oli vähän enemmän semmoisia selkeämpiä, pienempiä poistettavia puita. Mutta
Nyt kun katsoo, niin olisi tältä voinut vähän rankemmin, ronskimmin jo silloinkin ottaa. No niin, nyt lähestytään tänne tilaan luoteiskulumaa, hakkualueen luoteiskulumaa. Tässä semmoinen havainto, että tuossa on sähkölinja menee. Että jos tonne päin sattuu kaatamaan vahingossa puita, niin sitten pimeenee ainakin joku paikka. Että tarkkana tämän luoteiskulman kanssa. Täällä on vähän harvempaa alun perinkin, mutta koneella tämäkin kannattaa käydä läpi, niin sitten tulee tasaisesti koko alue käsiteltyä. Joo, täällä saavutaan sitten. Mä itse asiassa laitoin tämmöset, mulla oli jostain tämmösiä aurauskeppejä, muovisia keppejä, niin niitä virittelin tänne kulmapisteelle. Ja tässä on ihan tämmönen kunnon kivirajapyykki. Tästä tämä erottuu hyvin ja hakkuukoneen kuljettaja sen siitä näkee. Itse asiassa tässä on tämmönen tie juttu, niin tuossa näkyy toi rajapyykki ja tilaraja ja tämän korjattavan leimikon raja menee tässä tien penkalla. Itse asiassa toi tien penkka tosta on vähän kasvanut nyt umpeen. Mä oon sen joskus raivaussahalla vetänyt auki, kun tää on vähän silleen suunnilleen rakennettu tää tie tähän, että 25 vuotta sitten ja meikäläisenkään metsänomistajana ei silloin oltu ollenkaan yhteydessä, että tämmönen tie tänne tulee, ja tää on täysin tämän toisen maanomistajan rakennuttama tie. Varmaan ihan omilla rahoillaan on sen tehnyt, mutta ja sen takia tuolla tien päässä on puomikin olemassa, että tätä ei niin kuin muut käytä. Jos olisi julkista rahaa käytetty, niin silloin tietysti tätä saisi kaikki käyttää, tai jos puomia tuolla. Joo, mutta tuohon kuitenkin vähän laitoin sitten nauhaa, että näitä leppiä nyt ei tästä tienpenkalta ruveta korjailemaan. Tuossa näkyy sitten, taas alkaa tämä isompi metsä, päätehakkualue, ja tässä menee niin kuin lohkoraja. Eli tuohon jää se harvennettava metsä. Mennään tähän metsän puolelle tuosta tieltä kävelemään. Täällä on tosiaan kaikenlaista puuta lähdössä jalostukseen. Tuolla on kuitunauho herkkinä. Tämä on hieman semmoinen pientä soistumaa tässä maapohjassa, mutta ei varsinaista suotakaan. Tuossa on vähän jokunen isompi arvamänty, mitä tällä näitä mäntyjä on. Pari, kolme, olisiko 10 kappaletta. No. Jöötimänty kyllä. Parimmat, no ei toi ihan. Tuolla on toinen iso mänty tuolla. Että saa hyvää sahaa puuta. Tossa on sitten tämä avohakkualue, ainut haapa. Mä ajattelin, että jätetään toi haapa tuohon kasvamaan, kun se on tuossa leimikon reunassa. Ja tolleen olkoot se nyt siinä, että ei tehdä sille mitään.
Mulla on tämmönen joulukuusi väritys näille jättöpuille, säästöpuille. Tää Haapalan jätettäväksi. Joo. Jotta nyt ei ihan niin semmonen selkeä homma tää hakkuu olisi. Kaiken kaikkiaan, niin tässä on vielä tämmönen pikkainen erikoisuus syntynyt siinä vaiheessa, kun tänne on tuo tie tuohon tehty. Sillä itse asiassa tää tilaraja menee tästä näin. Tuolla näkyy tuolla puolella kuitunauha ja siinä on ihan metallipaalu pyykki olemassa. Ja onpas näitä paarmoja tällä. Ja sen seurauksena, jos ihan tarkkoja ollaan, ja tarkkojahan me ollaan, ja naapurin puolelta ei puita korjata, niin tämä kuusi ja tuo koivu tässä risteysalueella, niin nämä on naapurin puolella. Hyvin todennäköistä on, että tuo kuusi kyllä tuosta rämähtää nurin, ja tuo koivu on alkavasti laho, kun siellä on kääpä kasvaa jo, että no, tämä ei sinällään minun ongelma ole, että tuo naapuri on se siihen jättänyt silloin, kun on tuon tien tehnyt. Ja en mä tiedä, onko ne niin ajatellut asiaa, mutta ainakin tässä vaiheessa tuo kuusi jää tuohon kasvamaan. Voihan se olla, että tuo viereinen maanomistaja ilmaantuu tähän juttu sinne, kun ruvetaan ryskäämään koneella täällä metsässä. Ja sitten mietitään, mitä tämän puun kuusen kanssa tehdään. Se on parimotin kuusi, sanoisin tuossa. Mutta semmonen tapaus. Tämä ja nämä leimikot. Aha, sieltä tulee auto. Auto kulkee. Joo, mutta tämä alueen hakkuu on sitten heinäkuun lopulla. Puuostajan kanssa on silleen vähän soviteltu, että hän ilmoittelee mulle kun hakkuut alkaa, ja voisi tulla sitten katsomaan sitä oikeita, tämän päivän oikeita puunkorjuuta, mikä on ehkä sitä tyypillisintä, mitä metsissä tapahtuu, koneellista puunkorjuuta. Mutta tämmönen avo tänne syntyy, ja tuommoinen harvennus sieltä harvennetaan. Ja mielenkiinnolla odotetaan tätä lopputulemaa sitten. Hakkuutähteistä vielä sen verran, että hakkuutähteet otetaan energiakäyttöön. Eli ne hakataan kasoille, ja sitten varmaan ehkä tuossa elosyyskuussa ajetaan tien varteen. Eli kaikki viedään pois, mikä tuommoinen kaupallinen tavara irti lähtee. Ja tällä hetkellä, kun turpeen käyttö on ajettu alas, niin tämmöinen metsäenergian käyttö nostaa päätä ja kasvattaa suosiota, ja kysyntää on. Vaikka tämä onkin aika pieni alue, mutta silti nekin kelepasivat. Se on metsän uudistamisen kannalta minusta helpompi, kun ei ole sitä hakkuutähteen möhjyä täällä alla. Joo, no niin, katkesi tuo filmi taas kerran, ja meinaa kyllä itseltäkin katketa filmi, kun täällä on taas niin kuuma keli. Mutta näihin tunnelmiin, ja heinäkuun lopulla palataan sitten asiaan, ja katsotaan. Koitan sitä hakkuuta kuvata siinä määrin, kun sitä voi kuvata, ja saadaanko sitten jututettua muitakin asiaan liittyviä henkilöitä mahdollisesti. Tai ainakin sitä hakkuujälkiä sitten, jos ei mitään muuta. Niin sitä ihmetellään, ja katsotaan, kuinka onnistuu tuossa kuusikossa kesäaikainen kuusikon harventaminen. Sehän on vähän semmosia
tunteita herättävää hommaa, mutta puunkorjuuta pitäisi yrittää saada ympärivuotisekin kesäaikaistakin korjuuta sitten suositaan, ja sillä voi myös koettaa saada omalle leimikolle muutama lisää euron, tai jos ei euro, niin jonkun sentin ainakin, että näin ikäästi. Mutta näihin tunnelmiin ei muuta, seuratkaa kanavaa ja pistäkää kanavatilaukseen. Mielenkiintoisissa merkeissä palataan asian pariin. Se on moro.